Tässä vaiheessa meillä olisi tämmönen hyvän lämmön ylle saava sana-assosiaatioleikki. Elikkä ihan klassikko. Kamera. Harrastusnautinto. Nautin. Taide. Ihanaa. Kuntoutuminen. Maali. Kuntoutuja. Minä. Telakka. Toinen koti. Äiti joskus sanoi nuorempana, että susta tulisi hyvä lastentarhaopettaja, niin en mä tiedä. Tykkään olla nuorten kanssa, tykkään toimia ihmisten kanssa ja haluan myös olla mukana itse tekemässä, eikä silleen, että hei, tehkääpä te tuolta, vaan mä menen aina itsekin mukaan ja mä uskon semmoiseen niin kuin esimerkillä näyttämiseen. No mä tapasin ton Rautio Jussin ja Rönkkömäen Jereen. He pyöritti tämmöistä tulvaklubia, räppiklubia tuossa Nelivitosessa ja oikeastaan siellä sitten niin kuin tutustuttiin kunnolla ja siitä niin kuin ystävyys lähti ja jätkät tosiaan niitä tulvaklubeja rupesi täällä pyörittämään täällä Oulussa ja pyysivät sitten aika nopeasti mutkin siihen mukaan. Sitä tehtiin 3 vuotta, 60 tapahtumaa 3 vuoden aikana. Ja siinä niin kuin matkalla sitten niin kuin tehtiin erillisiä nuorten kanssa projekteja. Tehtiin nuorten ystävien kanssa yksi projekti, missä oli niin kuin 4 nuorta ja ne halusi tehdä yhteisen kappaleen, josta tehtiin sitten musiikkivideo. Ja siitä oli Valveella sitten semmoinen loppuseminaari. Se oli niin kuin ehkä yksi semmoinen, että vitsi, tämä olisi niin kuin siistiä tehdä nuorten kanssa tämmöistä hommaa. Ja sitten ehkä niinku, se oli niinku semmoinen ensiaskel, että ruvettiin niinku miettimään tämmöistä mediatalon kokonaisuutta. Tämä on meidän niinku yhden yhdistyksen jäsenen isän entinen venekorjaamo. Jere ja Jussi oli ne hullut visionäärit, jotka vaan päätti, että nyt vuokrataan tämän talo. Ja sitten niinku pyydettiin kaupunki tänne katsomaan, että hei, me aiotaan tehdä tästä tämmöinen kuntouttavan työtoiminnan toimipaikka, mediatalo-kokonaisuus. Ja ei ollut ihan kokonaan niin kuin kaikki tilukset valmiina, mutta sitten kaupungilta sanottiin, että te voitte ottaa niitä nuoria tähän mukaan, eli että rakennatte heidän kanssa tämän loppuun. Ja sillähän siinä oikeastaan kävikin, että tehtiin vähän mediaa, mutta tehtiin myös sitä rakentamista. Että se oli tosi semmoista monipuolista hommaa. Oikeastaan on tänä päivänäkin sitä. Aluksihan mä en millään suostunut lähtemään, että mulla oli semmoinen aika negatiivinen ennakkoluulo tähän justiinsa, että mulla oli semmoinen käsitys, että sinne menee kaikki vähän yksinkertaisemmat ihmiset. Kuntouttavassa on jotenkin tylsää ja se on semmoista pakkopullaa ja niinkö. Se on varmaan sellainen niin elämänkoululaisia ja sellainen ihmisiä, joilla on ongelmia. Eikä, että se on tarkoitettu ihan kaikille, jotka on pitkäaikaistyöttömiä. Haetaan ihmiseltä perusalkeet just, että sillä on paikka, min tulla ja tietty aika, koska se kuuluu olla paikalla ja koska lähtee. Ja sitten just sitä selkärankaa rakentamaan ihan normaaleita käytöstapoja, semmosia just, että jos sä vaikka myöhästyt tai et pääs paikalle, niin sä ilmoitat ja soitat siitä ja kaikkea tämmösiä. Täällä on semmoinen rento, mukava meininki, jossa otetaan hyvin uudetkin ihmiset mukaan ja tänne oli helppo pikkuhiljaa tulla ja muuttua pikkuhiljaa osaksi porukkaa ja koko ajan helpommin ja lopulta se tuntuikin sitten silleen, että täällä on tosi mukava käydä ja sitten se menikin niin päin, että vapaa-ajalla miettii, että mitähän sitä nyt tekisi ja sitten nämä päivät kun täällä saa käydä, niin on paljon parempi olla. Ja Vaikka olisi ollutkin vaikka huonompi aamu itsellä sitten kämpillä, niin aina kun tulee tänne, niin
päivä piristynyt sitten kummasti, kun on ihania ihmisiä ympärillä ja hyvä meininki. Kyllä tämä on erilainen, että täällä on niinku rento meininki ja tää on sellainen inspiroiva paikka. Me ollaan porukalla tuolla keittiössä ja siinä jotkut keksii heitellä jotakin hyvää läppää ja näin. Ja jotenkin täällä tutustuu paljon enemmän ihmisiin ja on saanut ystäviä ja kaikkea ja oppinut enemmän kaikkia uusia juttuja ja päässyt oikeasti tekemään jotakin semmoista, mistä tykkää. Se on mukava sillä, että niinku oppii aina. Jokaiseen duuniin laittaa jonkun semmoiseen haasteen, mikä kehittäisi sua. Tuon Mustasali yläkertaa, sieltä löytyy myös tommonen pikku edittitila. Niin siinä olisi seuraava projekti tulos, eikä ole vielä niinku mitään käsitystä, mitä mä siihen teen, muuta kuin se, että mä koitan saada siihen duuniin jotenkin suht koht paljon niinku ulottuvuutta, niinku koita käyttää näitä perspektiiviä, opi taitoja niin hyödyksi. Ihannetilanne on just kun pääsee niinku tekemään seinämaalauksia ja pääsee niinku tuomaan itseään esille sillä tavalla, että mikä tuntuu hyvältä. Paljon niinku huolellisemmaksi on tullut täällä, kun on oikeasti pitänyt keskittyä noihin projekteihin ihan satasella. Ja jotenkin muutenkin niin täältä on saanut semmoista voimavaraa, että on ehkä ollut vähän iloisempia ne työt. Että on ollut aika pimeitä juttuja, niin nyt on vähän saanut tehtyä semmoista iloisempaa. Mun mielestä paras juttu on yhteisöllinen tunnelma, että meitä on niin monta erilaista tyyppiä samassa talossa ja silti me kaikki ollaan samojen projektien ja myös oma aika eri projektien äärellä, niin kyllä mä väittäisin, että monimuotoisuus ja yhteisöllisyys on ne kaksi yhdessä kulkevaa parasta asiaa. Musiikin tekeminen, räppien kirjoittelu, porukalla riimien pohdiskelu, se on ehkä sitä mun niin lemppari. Ja kun rakennetaan biisiä, niin se koko tavallaan prosessi, mikä siinä on, kun yhdessä tehdään. Onhan se nyt tietty, että kallis laitteisto ja oikeasti ammattivälineet, niin kyllä se on ihan erituntoista sillä tehdä musiikkia. Mutta se just, että sit kun ei tee sitä musiikkia yksin vähän niin kuin siinä omassa tyhjiössä, niin se on myös tosi tärkeää. Sitä kun pääsee tekemään ja on semmoisten ihmisten kanssa, jotka osaa oikeasti auttaa siinä ja niin kuin opettaa ja neuvoo, niin se on siistiä. Oma artistiura on ollut sillä, että 5 vuotta keikkailin vähän säännöllisemmin ja isollakin porukalla ja on tavallaan niin kuin nähnyt ja elänyt sitä elämää. Ja nyt ehkä enemmän panostus on siihen tuottajapuoleen, että mieluummin annan kaikki energiat ja paukut siihen, että nuoret saa sitten ensinnäkin oppii miten sitä musiikkia tehdään ja tuotetaan ja miten se viimeistellään ja jakelu ja näin poispäin. Että se on ehkä semmoinen, niin kuin, mihin voimavarat tällä hetkellä suuntaa sitten tässä työhommassa, että saa niille nuorille just niitä ovia auki, mitkä on itsellekin aikanaan auennut. Että se on ollut kiva nähdä, että sitten sieltä on korjutunut ihan raudankovia tekijöitä, että niin tänä päivänä sitten kun on alkuujous selätetty, niin oikeastaan tulee töihin sillä, että no niin, laittakaas mikit valmiiksi, että täällä on uutta biisiä ja ei muuta kuin lähteä sitten keikkoja työstämään. Mä oon niinku startannut tämän sillä ensimmäisellä ryhmällä, mitä mä aloin vetämään. Mä vedin sitä vuoden ja sitten vuoden jälkeen tuli toi Joni Linna ja perustettiin niinku musiikille ihan oma ryhmänsä. Ja sitten niinku tavallaan siitä mun ryhmästä tuli niinku puhtaasti niinku video- ja valokuvausryhmä. Siitä taas vuosi eteenpäin, niin Joonas Leinonen tuli mukaan. Ja tehtiin niinku tämmönen harkkatoimitus sitten tuonne Pikisaareen.
No mun polku niin tässä yhdistyskollegiossa on niin semmoinen, että alun perin olin tuolla Toppilansaaren telakalla ihan vuokralla siellä Vintillä, eli mulla oli siellä niin valokuvastudio yhden kaverin kanssa, ja muutenkin on sitten niin Tulva ry:n puolella auttanut kaikenlaisissa projekteissa jo varmaan niin joku 5 vuotta päälle. Oli aina vähän puheissa, että jos tämä kuntouttava laajenee, niin sitten oli kiinnostusta, että Joonas voisi tulla vetämään sitä 3. ryhmää. Toisaalta niin se on ollut vähän niin monta vuotta jo tekeillä, mutta sitten niin rohkeammin vasta sitten vuosi takaperin niin tartuttiin sitten siihen ajatukseen, että pistetään pystyyn. Ja niin sitten kun löytyi täältä Pikisaaresta puitteita, niin tultiin sitten tänne. No alunperinhän meillä oli vähän enemmän semmoinen journalistinen koukku tänne, mikä tulee tuolta oman taustan kautta, että semmoinen niin kuin harjoitustoimitus yksinomaan piti tästä rakentua, mutta ei olla kuitenkaan luovuttu siitä. Se on ollut niin kuin punaisena lankana, että ollaan tehty paljon niin kuin dokumentaarisia juttuja ja toki myös podcastia, mikä on radiotyön kaltaista journalistista hommailua, mutta yhä enemmän ollaan kuitenkin menty niin kuin ihan laajasti niin kuin audiovisuaalisen tuotannon puoleen, että varmaan vähän muistuttaa paljon tätä telakan Toppilansaaren AV-ryhmää, että tehdään myös valovideokuvausta ja semmoista, että ei ole niin kuin yksinomaan mitään kirjoitusjuttuja sitten kuitenkaan, mutta se onkin ollut se mukava puoli, että voidaan helposti niin kuin aina sitten hypätä erilaisiin sisältöihin ja myös se, että se on asiakkaan mielenkiinnon mukaan räätälöitävissä, niin se on ollut niin kuin tärkeää ja ollaan huomattu, että ei niin kuin tarvitse laittaa semmoisia turhan kankeita raameja toiminnalle. Tulee sellainen olo, että kaikki tulee kuulluksi sekä, että niin kuin kaikkien mielipiteet, niille annetaan niin kuin painoarvoa. Että ei ole sellainen, että heti telotaan alas, vaan niin kuin täällä oikeasti porukka kuuntelee ja vaikka ei ole samaa mieltä, niin sitä ei vaan ei tee siitä isoa juttua. Musta tuntuu varmaan parasta on niinku se sosiaalisoituminen tai ihmiset, mitä siellä pajalla on ympärillä. Että kun on saanut kuitenkin kavereita, vaikka kun mä oon vähän semmonen negatiivinen ajattelija, joten kun mä tulin tänne, mä ajattelin, että mä oon sen 3 kuukautta. Ja mä todennäköisesti en tutustu kehenkään, en saa kavereita, lähden pois sieltä. Ensimmäiset 2 viikkoa mä vaan istuin hiljaa yksin nurkassa, mutta kyllä mulle sitten tultiin jutteleen ja pääsin siihen porukkaan mukaan. Ei mulla oikeastaan ole mitään pohjaa mistään media-alalta, että mua aina kiinnostunut enemmän niin kuin luovat jutut ja luova kirjoittaminen, mutta sitten just haastattelussa, kun olin tänne tulossa, sanottiin, että sitäkin voi tehdä, niin ajattelin, että voin lähteä tänne mukaan ja olen sitten tehnyt myös niitä enemmän mediapuolen juttuja täällä, en pelkästään sitä kirjoittamista. Mä en pitänyt itteni hirveästi sellaisena ihmisenä, joka nauttisi tällaisesta jutusta. Mutta se oli ennen kuin mä kokeilin kertaakaan. Ja mä oon löytänyt itsestäni sellaisen puolen, että mä nautin tästä jopa suuresti ihan siitä itse tekemisestä. Telakan ykkösvahvuus on ihan ehdottoman varmasti yhteisöllisyys. Ja ne kaikki ihmiset, mitkä tähän toimintaan liittyy, sekä aktiivisesti että nämä entiset. Kaikista selkein esimerkki siitä olisi se edellinen illanvietto Telakka Rap Night. Kaikista selkein esimerkki on just jotkut tällaiset asiat. Että siellähän kävi paljon niitäkin ihmisiä, jotka oli niin sanotusti lähteneet sieltä ja muihin hommiin. Toi oli kyllä ihan ehdottoman varmasti yksi hienoimpia kokemuksia koko mun kohtana ketään muutamana elinvuotena. Halusin sitten järjestää tämmöiset vähän niin kuin viimeiset kekkerit nuorten kanssa yhdessä ja on pyytänyt oikeastaan kaikkia vanhojakin telakkalaisia, ketkä on ollut meillä kuntouttavassa ja työharjoittelussa ja työkokeilussa, niin kaikki on kutsunut tänne ja suuri osa on tulossa paikalle ja se on kyllä tosi hienoa, että jos se nyt sitten viimeiseksi illaksi jää, niin saa kaikki ihmiset paikalle, jotka täällä on joskus taloa ollut käyttämässä ja meillä hommissa ja saanut tästä ehkä apuakin elämäänsä. Let's go! Koitetaan tappaa, kun mä näytän yläikäiseltä tosi piipä fani. Rapparina aina jaksa haatikkaan, se on ihan
Motivaatioton, toimivaa se on. Kovaa se on. Motivaatioton, mutta siltikkä toivoton, mutta tiedoton. Kun mä sanon luoton, te sanotte tiedoton. Luoton, luoton. Kun peli oli mäkikirti lapsi tiede, mut niitä tehdään sivuvaiheessa sekin meni pieleen. Sohon pohjalla mä kiintaan jo pieleen. On sitä se pallo, joka pallasee mun mieleen. Joka on nainen, on se toimi aina perle. Nainen on mulla niinku tissi ja perse. Meikällä on vitu kova perse. Tavoitteita päällä teillä, että tytöt teille. Poikoisin kusiposi, kosta toi teille. Nyt on mut niinku koira perseitä toi. Koska mulla on ADD. Miten sitten työpäivän päätteeksi, jääkö koskaan niinku tämmöiset ihmisten elämäntilanteet ja tilanteet niin ylipäätään niin kummittelemaan, vai pystytkö sä nollaamaan sen pään sitten, kun sä pääset kotiin? Vähän on itsellä hankaluuksia aina laittaa semmoinen on-off-kytkin. Varsinkin jos on joku huono päivä jollain takana esimerkkinä ja tuntuu, että on vähän raskasta, niin mieluummin sitä aina semmoisessa jeesaa ja on niinku tukena. Kyllä mulla niinku jää vähän kummittelemaan niinku se, että jos on vaikka niinku, että päivä päättyy ja näkee, että joku lähtee niinku, silleen niinku pahalla mielellä kotiin, niin en mä niinku, kyllä se niinku vaikuttaa muhunkin. Että... Kyllä niinku siinä on koko ajan kehittynyt, että ei kanna työtään mukaan kotiin, mutta kyllähän meillä niinku semmoista asiakaskuntaa on ja tässä kohtaa tyyppejä, millä on hyvin monenlaista tarinaa ja myös semmoisia niinku tiettyjä suuriakin arjen ja sen oma yksityis-siviilielämän solmukohtia, mitä sitten he kuitenkin niinku luottamuksella jakavat, kun on syntynyt semmoinen hyvä suhde, niin kyllä niitä välillä vähän pyörittelee tuolla. Paljon on esimerkkinä semmoisiakin tapauksia, että on käyty kattoon vaikka vuokra-asuntoa sitten nuorelle, että saadaan semmoista arkea eteenpäin ja semmoista turvaa sinne omaa elämään, vaikka ei se niin periaatteessa minun työkuvaan liity, että se ei ole sitä audiohommaa silloin, mutta Tätä tehdään kuitenkin, itse ainakin teen niin tosi suurella sydämellä, niin en mä niin osaa olla välittämättäkään. Ja näkyy se sitten täällä pajallakin, että kun on niin hyvä olla muuten, niin sitten on kivaa tulla tänne. Ja sitten jos se häiriintyy se muu elämä tuolla ulkopuolella, niin sitten se myös helposti heijastuu tänne. Mä 18-vuotiaana saman tien kun täytin 18, niin mä erosin koulusta. Ja siitä oikeastaan siihen asti, kunnes tulin tänne, niin en tehnyt oikeastaan mitään järkevää ja elämä oli hyvin pitkälti sellaista jatkuvaa kaaosta. Ja tuli siinä paljon käytettyä päihteitä, oltua päihdeporukoissa ja heitettyä elämää aika lailla syöksykierteellä kaivoon, jos näin voi sanoa, mutta kyllä se sitten lähti sieltä heti uuteen nousuun, kun tänne tuli. Ei tarvi mennä taaksepäin kuin sitä edelliseen syksyyn sinne niin kuin jonnekin loka-marraskuun vaihteeseen, niin mä asun mun iskän tyhjässä kämpässä. Mä en ole enää koulussa, kun mä en jaksa sitä. Mä oon periaatteessa todella yksinäinen ja masentunut. Joo, no mä tulin tän suoriksi Kankaanpäästä ja mä olin ollut just tätä ennen 4 kuukautta psykiatrisella päiväosastolla. Mulla oli 3 vuoden välivuosi, olisiko ollut 2 vuoden ennen kuin aloitin kuntouttavan työtoiminnan. Ja siinä ajassa ehti kyllä mielenterveysongelmat painaa päälle, että lukion jälkeen ei ole sitten ollut oikein muuta kuin tyhjää ja sitten kuntouttavaa. No, sinällään aika pohjamudista suoraan sanottuna. Et siinä on tietysti pullonkaulaa tuli helposti tartuttua ja tuntui, että niinku jäi ihan tyhjän päälle. No mä muutin Etelä-Suomesta Ouluun ja sitten vähän hain paikkaa. Kokeilin lähteä kouluun, mutta ei sitä tullut mitään. Ja muutenkin, kun oli uusi kaupunki, niin vähän semmoista hakemista. Niin. Sitten mä päädyin tänne ja nyt mä oon löytänyt oma porukkani. Onko sä perehtynyt nyt yhtään tuohon hyvinvointialueen muutokseen? Onko sulla noussut siitä
mielipiteitä. Tosi monen ihmisen työpaikat on vaarassa. Sen mä niinku tiedän, mikä mulla on päällimmäisenä ajatuksena. Niin, no on mä siitä niinku todella huolissani. Että mitä sit niinku todellisuudessa tekee ja niinku, että sit menee varmasti taas kaikki tukiasiat ihan uusiksi. Ja niinku pelottaa hyvin vahvasti, että joku menneisyyden aaveet voi ottaa taas musta valla, koska sit jäädään taas yhtäkkiä niinku tyhjä päälle ja mietitään mitä ja millaisia. No kyllähän se vähän huolestuttaa tuolla, että kun viimeinkin on löytynyt tämmönen paikka, jossa tykkää käydä, kun se ei itselle mitenkään helppoa ole ja sitten kuulee tästä, että jälleen kerran tuolta niin sanotusti ylemmältä portalta tulee vaikeuksia näiden asioiden kanssa ja näin, niin kyllä mun mielestä siinä vähän mietityttää, että ajatteleeko nämä päättäjät oikeasti nuorten hyvää, kun alkaa tämmöistä hommaa tekemään ja ajamaan eteenpäin, että No siis onhan siinä näitä hyviäkin puolia, mutta ehkä se, että miten tämä on niin lähdetty tästä läpi vetämään, että hirveällä kiireellä ja tälle, että ei ole niin kovin sellaista siirtymisaikaa tähän hommaan tehty, että yritetään vettää vaan kiireellä läpi, että voidaan aloittaa jo ensi vuonna. Että se on aikamoinen homma, mitä on nämä ohjaajatkin meillä joutunut tekemään ylimääräistä työtä, että saadaan piettyä paikka ehkä mahdollisesti vielä toiminnassa ensi vuonna. No enemmänkin se just, että vähän miten vaakalaudalla kaikki asiat on ollut, niin on enemmänkin luonut vaan semmoista vähän ahdistusta, että ei tiedä, että mitä tapahtuu. Ei, muista tuntuu, että mä oon ohimennen kuullut mun työkkärin henkilöltä tästä, mutta en mä kyllä oikeasti tiedä sitä yhtään mitään. Pitäisikö mun tietää tästä? Oot sä puhunut tästä? Mä koitin aina jotakin, mutta eihän teille suoranaisesti infota, mikä on kans vähän sääli itse asiassa. Kyllähän tää hyvinvointialueuudistus kautta sote-uudistusjuttu niin kuin sillä mietityttää tässä, hieman varjostaa tätä arkea, kun se pinnalla on ja vaatii niin kuin myös sitten isoja liikkeitä näiltä yhdistystoimijoilta. Kyllä haluan empatisoida ja ajatella, että tämmöinen lakiuudistuskin niin kuin lähtökohtaisesti lähtee siitä, että parannetaan niin kuin asiakkaan ja kuntoutujien oltavia, että siinä on semmoinen laadullinen lähtökohta kuitenkin, mutta sitten se, että miten se sitten lopulta aina niin kuin jalkautuu tänne kentälle. No siis kyllähän mä niinku huolissaan siitä on, että musta tuntuu, että niitä kuntouttavan paikkoja tulee automaattisesti väheneen tämän muutoksen takia, että monet niinku pienemmät yhdistykset ei ole edes lähdössä tähän mukaan. Meillä on niinku sen verran isoa kuitenkin tämä meidän toiminta, että meidän niinku kannattaa lähteä yrittämään. Vähän ollut surua siitä, että kuntouttavaa työtoimintaa ylipäätään kilpailutetaan. Et se on vähän semmoinen näkökulma, mihin en näe niin järkevästi sitä, että miten tämä ratkaisu on tehty ja ehkä ne säästösyyt, mitä tässä koko liikussa on haettu, että niin kuin sote-uudistuksen myötä, niin onko ne säästöt sitten oikeasti niin isoja vai onko se semmoista tilastojen kaunistelua suoraan sanottuna. Niin, ja sitten on tässä toki se, että miten meidän nuorten käy. Et tosi moni on semmoisia, jotka niinku elää musiikista ja saa siitä ihan älyttömästi voimaa omaan koko niinku elämään ja elämiseen, niin sitten miettii, että jos tämmöinen palvelun tarjoaa vaikka niinku telakka mediapaja ei pääse jatkaa toimintaa, niin mihin musiikista kiinnostuneet, mediasta kiinnostuneet nuoret sitten suuntautuu. Kyllähän se vähän sillä lailla mietityttää tuo hyvinvointialuehomma ja muut, että jos tämä toiminta täällä loppuu, että miten sitten siitä lähtee jatkamaan, koska mä tiedän, että jos mun pitää vaihtaa semmoisen pajaan justiinsa, johon meneminen tuntuu sinne kouluun menemiseltä, jossa se on hyvin sellaista tarkkaa, että mitä siellä saa tehdä ja mitä pitää tehdä ja näin, niin en mä usko, että mä siellä kovin kauan viihdyn. Kyllä sitä niin olisi aika hukassa silleen, että on käynyt joka paikassa ja nyt kun on tämmöisen paratiisin löytänyt, niin sitten jos tänne ei pääsiskään enää, niin en osaa niin kuvitella, että mitä sitten. Kuten mä sanoin, täällä on erittäin hyvä yhteisö käynnissä ja mä oon sitä mieltä, että se rikastaa mun elämää hyvin monella eri tavalla. Ja kyllä mä
haluaisin kuulua siihen yhä edelleen. Jatkossa jopa vielä enemmän. Musta tuntuu, että mä vaan palaisin siihen lähtöruutuun, josta mä lähdin silloin vuosi sitten. Ja ihan kaikki niin kuin tämä, mitä mä oon saanut aikaan, niin vedettäisiin multa poissa. Ja mä en pääsisi enää toteuttamaan tätä, koska ilman tätä se ei olisi mitenkään mahdollista. Mä en tiedä, miten mä sit kohtaisin enää yhteisön muita jäseniä, että missä me pystyttäisiin samalla tavalla niin kuin, rakentaa näitä projekteja yhtä hyvällä hengellä kuin mitä täällä, jos ovet sulkeutuisi. Musapuolelle on kyllä annettavaa. Nyt kun on levyä tehty, niin että se saataisiin vietyä loppuun ja julkaistua, niin se olisi iso juttu, minkä haluaisin. Mä en kyllä yhtään tiedä, että mitä mä tulen sitten tekemään. Ei tiedä edes niin noiden muidenkaan paikkojen kohtalosta, niin ei tiedä, niin kuin, että mihin mä täältä jatkan, jos tämä ei jatku. Ja, niin kuin, en mä näe itseäni tällä hetkellä muualla kuin tällä telakalla. Nyt taas tuntuu pitkästä aikaa, että elämä on jollain lailla järjestyksessä ja toivon, että pystyisin tällä jatkamaan mahdollisimman pitkään. Kyllä mä niin pelottaa suoraan sanottuna tämä niin tilanne. Totta kai toivo parasta, että toivo on aina. Just, että se jää nähtäväksi. Mä menen päivä kerralla. Ei ole muuta mahdollista. Ei ole muuta mahdollisuutta. Edet vaan päivä kerralla. No kyllähän sitten niinku hengissä selvittiin, vaikka niinku haasteita totta kai oli tuossa vuodenvaihteessa, että homman piti lähteä pyörimään vuodenvaihteesta niinku silleen saamattomasti, mutta siinä sitten ei ollut niinku tietoa siitä, että kuinka korkea se sosiaalityön prosentti pitäisi olla. Yksi entinen pajanohjaaja oli pakko irtisanoa ja palkata tosiaan semmoinen pajanohjaaja sitten hänen tilalleen, joka on myös sosionomi, jotta saadaan se prosentti nousemaan ja nuoria tarpeeksi taloa, että tämä on silleen niin kuin taloudellisestikin järkevää. Et kyllä nyt niin kuin kaiken tämän jälkeen on helpottunut fiilis, mutta kyllä se niin kuin aika raskasta myös oli, että tuossa ton kaiken muun työn ohella sitten selvittää niitä asioita, koska mun mielestä ei sitä infoa kyllä niin kuin tarpeeksi tullut, että se oli kyllä aika puutteellista se hyvinvointialueen info. Mä jotenkin uskon silleen, että meidän nuoretkin ymmärsivät, että kuin silleen raskas ja vaikea prosessi tämä oli ja siinä oli omat riskinsä leiju ilmassa, että kaikki ei välttämättä mene hyvin ja kyllä meillä kuitenkin se tulevaisuuden näkymä ja ajatus siitä on edelleen se, että me halutaan kasvattaa tätä meidän toimintaa. Kuulemma täydentävä kilpailutus on käynnissä ja sehän kertoo siitä, että näitä kuntouttavan paikkoja ei tarpeeksi ole. Mutta hei, kiitoksia ja homma jatkuu.